Hei, älä säästä näissä 3 asiassa, kun teet keittiöhankintaa. 1. Asennus. Nykypäivän keittiö on täynnä kaikenlaisia hienoja mekanismeja ja oivalluksia. On tosi tärkeää, että vaikka se suunnittelu on tehty todella hyvin, niin se kuitenkin kaikki voidaan pilata siellä lopussa asennuksella. On tärkeää, että se asennus ostetaan ammattilaiselta. 2. Suunnittelu. Älä tingi asiantuntevasta keittiösuunnittelusta. Jotta saadaan paras lopputulos, se pitää tehdä huolella. Eri toimijoiden tarjoukset voi näyttää paperilla samalta, mutta on todellisuudessa hyvin erilaisia. Käytä siis apuna ammattilaista tarjousten vertailuun ja käytä siihen päätöksentekoon aikaa, jotta saat parhaan lopputuloksen. Halvin hinta ei aina ole paras vaihtoehto. 3. Kotimaisuus. Älä tingi kotimaisuudesta. Keittiö ei ole kertahankinta, vaan sen pitää toimia pitkään, vuosienkin päästä. Jos jotain pitää säätää tai korjata, niin kotimaisen toimijan kanssa kaikki on helppoa. Tiedä tasan tarkkaan, mistä sen olet ostanut ja kotimainen toimija on lähellä. Tämmöisillä päätöksillä tuet paikallista työtä ja kotimaista osaamista. Kuluttajan isoin vastuullinen päätös on ostaa kotimainen keittiö. Ostamalla kotimaisen keittiön työllistät kaikenlaisia alihankkeita sun muuta, mikä tässä rakennusteollisuudessa on mukana. Sillä on todella iso vaikutus meidän kaikkien hyvinvointiin.